Joo, nyt olisi kirppis pidetty. Eikö nyt kukettan? Ja joo. Vähän pettynyt olo, mutta ei voi mitään. Sellaista tämä elämä on. Työt. Tämä johtaja laittoi viesti, että hän on siirtymässä toiseen telemarkkinointifirmaan, niin halusinko siirtyä hänen mukanaan. Paremmat sopparit on kulman siellä ja tälleen. No, mikä ettei. Kohta lähden hakemaan jäätelöä ja tuoloista. Joo. Mutta palataan pitotti järjestelmään.